Hyvät kuulijat ja hyvää ystäväpäivää minunkin puolestani. On mukava olla täällä siitä huolimatta, että tulin juonnetuksi Älä Mölön edustajana tähän, mutta kuitenkin tästä perinteisen median näkökulmasta sentään ihan hyvä juttu. Joo, historian kirjoituksessa kerrotaan, että aikalaiset muotoilivat 1920-luvulla perustetun Yleisradion tärkeäksi tehtäväksi toimia sillan rakentajana kaupunkien ja maaseudun välillä, hävittäen siten välimatkat. Kun samat ohjelmat tavoittivat radioaaltoja pitkin, kaikki niin kaupungeissa kuin maaseudulla syntyi ymmärrystä yhteisestä Suomesta. Tänä päivänä yhä edelleen tuo tehtävä tuntuu kovin tutulta. Jakolinjat vain löytyvät monesta muustakin ulottuvuudesta kuin kaupunkien ja maaseudun väliltä. Sosiaaliselta medialta on toivottu yhteiskunnallisen keskustelun moniäänistämistä ja tasapuolistamista. Tällä saralla sosiaalinen media onkin synnyttänyt sananvapauden näkökulmasta myös myönteisiä kehityskulkuja. Mutta haittapuoletkin ovat kuitenkin ilmeisiä. Ylen viime syksyllä teettämässä kyselytutkimuksessa peräti 68% suomalaisista kertoi kokevansa keskustelukulttuurin huonontuneen ja myöskin arvelevansa, voiko ja uskaltaako siihen osallistua. Jos ajatellaan yhteiskunnallista vaikuttamista ylipäätään Suomessa, niin sellainen tulos ei vaikuta kovin hyvältä, jos nuoret kokevat keskustelun ahdistavana. Ja hyvin monet meistä muistakin. Muutosta edelliseen vuoteen on peräti 10% huonompaan suuntaan. Muutama vuosi sitten aloitimme yhdessä erätaukosäätiön kanssa tällaisen hyvin sanottu hankkeen, jonka tarkoituksena nimenomaan oli parantaa keskustelukulttuuria ja luoda sitä luottamusta ja kunnioitusta erilaisia mielipiteitä kohtaan ja erilaisia ihmisiä siinä keskustelussa. Ja mä olen todella hyvilläni, että siinä osuttiin niin sanottuun sellaiseen ajan hetkeen, jossa hyvin monet yhteisöt, yritykset, järjestöt olivat pohtineet samoja asioita. Ja me saatiin mukaan sellainen tällä hetkellä noin 150 yhteistyökumppania, jossa on paljon kuntia ja kaupunkia myöskin. Ja ensimmäisenä, missä se on, siinä oli eduskunnan puhemies Anu Vehviläinen silloin, niin hän oli ensimmäisiä, jotka lähtivät siihen mukaan, että eduskunta, jos mikä, on se paikka, jossa kunnioittavaa keskustelukulttuurin kehittämistä tarvitaan. Ja hän näytti siinä mallia, ja niinpä itse asiassa hyvin moni näissä äsken täällä kartallakin nähneistä instituutioista lähti tähän hankkeeseen mukaan, ja me varmaan kuullaan siitä vähän enemmän vielä tänään Laura Arikan kautta tästä hankkeesta, mutta se on todella tärkeä juttu, ja jatkamme sitä ainakin sinne Yleisradion 100-vuotisjuhliin vuoteen 2026. Täällä puhutaan Älä Mölöstä, ja siinä lukee samalla, että sananvapauden vapaus ja vastuu. Ja nyt tuntuu, että näinä viime aikoina on, ja varsinkin ehkä siellä sosiaalisen median puolella, mutta sieltä vähän valuen tälle perinteisemmänkin median puolelle, korostuu paljon se vapaus. Vapaus sanoa. Minulla on oikeus sanoa. Vaikka mitenkin tiukasti ja vaikkapa näin vähän haastaenkin. Ja niinhän se toki on. On sanan vapaus. Se on tärkeä arvo meille ja me puolustamme sitä demokratiassa henkeä ja vereen. Mutta kyllä minusta se kuuluisi olla se sanan vastuu myöskin siinä mukana. Eli tämä sanan pari, vapaus ja vastuu, kulkee siinä yhdessä. Ja niinpä sanoisinkin, että vastuullisen median tehtäväksi jää varmistaa, että vaikeat asiat tulevat käsitellyiksi ja debatit käydyksi ilman, että me revimme yhteiskuntaamme riekaleiksi. Kun puhutaan median roolista yhteiskunnallisen keskustelun mahdollistajana, niin siinä korostuvat yleensä uutis- ja ajankohtaissisällöt. Tässä kuvassa on Svenska Ylen presidentinvaaliväittely tältä talvelta. Median rooli yhteiskunnassa on kuitenkin paljon muutakin kuin seurata politiikkaa ja välittää asiatietoa ja erilaisia näkemyksiä. Vähintään yhtä tärkeä voimavara suomalaisille on sivistys, sydämen sivistys, se, että pystyy ymmärtämään erilaisia ajattelumalleja ja elämäntapoja. Suomi on yhä monimuotoisempi maa. Mediasisältöjen pitää pysyä muutostahdissa mukana ja kuvata ympäröivää todellisuutta mahdollisimman totuudenmukaisesti. Me panostamme sisältöjemme moniäänisyyteen ja siihen, että kaikki löytäisivät itsensä
Yleisradion sisällöistä. Yle on läsnä 32 paikkakunnalla Suomessa ja tekee näkyväksi koko Suomen koko Suomelle. Viime aikoina myös Ylen uutisissa on kehitetty paljon tekoälypohjaisia apuvälineitä moniäänisyyden analysointeihin, ja sisältöä koskeva päätöksenteko on paljon laadukkaampaa, kun se perustuu johonkin muuhunkin kuin mututuntumaan. Meillä on mitattua tietoa sisällöistämme, ihmisistä ja alueista, joita ne käsittelevät. Ministeri puhui täällä hyvin tekoälyn merkityksestä, josta tulee myöskin kansalaistaito ajan oloon, ja me kaikki tarvitsemme tekoälyn medialukutaitoa, ja muuten meitä viedään niin kuin sitä vanhaa ämpäriä, ja ei siihen kannattaisi alistua. Me ollaan lähdetty nyt yhdessä Turun yliopiston ja Siilo AI:n kanssa luomaan suomalaista kielimallia, tekoälylle kielisynteesiä, ja siinä on myöskin meidän, me olemme antaneet omat käytössämme olevat sisältödatan siihen, ja myöskin Journalistiliiton kanssa neuvotelleet tekijänoikeudet tähän, ja uskon, että pienten kielialueiden ympäri Eurooppaa on erittäin tärkeää tehdä nyt juuri näitä liikkeitä ja lähteä rakentamaan tätä kielimallia tekoälylle, joka auttaa sitten, että se on paremmin ymmärtää meitä, ja me ymmärrämme senkin kautta enemmän tekoälyä. Ja sitten miten muuten niin kun on sellainen tästä moniäänisyydestä, ehkä yksi esimerkki on se, että meidän journalistit maassamme on erittäin korkeasti koulutettuja, mutta suurin osa kansasta ei kuitenkaan ole. Journalistit hankkivat tietonsa monesti hyvin korkeasti koulutetuilta ihmisiltä ja työskentelevät alueilla, esimerkiksi pääkaupunkiseudulla, jossa on paljon korkeakoulutettuja. Miten siis varmistaa, että sisällöissämme esiintyy riittävästi myös muita kuin korkeasti koulutettujen näkökulmia? Se on tärkeä asia uutisia ajankohtaissisällöissä. Vähemmistöjen ja enemmistöjen osallistaminen yhteiseen keskusteluun on varmasti vahvuutemme tässä ajassa. Tässä kun oli tämä tauko, niin minulle kävi, missähän se nyt löytyy, se Tapio, joka kävi minulle juttelemassa tässä, entinen Yleisradion graafikko. Sanoit minulle erittäin paljon ajattelemisen aihetta antavan asian, ja kiitän siitä. Sinä sanoit, että meidän ajassamme puuttuu ajattelun taitoa, kykyä pysähtyä siihen. Ja mä koen sen hyvin puhuttelevana tällä hetkellä, ja se liittyy erittäin paljon siihen, että miten me käytämme kieltä ja miten me opimme kieltä, miten me luemme, mikälainen medialukutaito meillä on. Ja ajattelua ei voi tapahtua ilman kieltä ja kielen ymmärrystä. Ja äidinkieli on tässä ajattelun niin kuin yksi tärkeimpiä välineitä. Niin tässä kun puhutaan opetuksesta ja koulutuksesta, niin kyllä on erittäin tärkeä vaalia meidän kieltä ja kykyä sen kautta myöskin edistää ajattelua. Eurooppalainen julkinen palvelu syntyi ensimmäisen maailmansodan jälkeen BBC etunenässä siihen tarpeeseen, että maailmassa piti löytyä tietoa, muuta ajateltavaa, sivistystä, kulttuuria ja viihdettä. Ja nämä ovat kuuluneet julkisen palvelun median ytimeen sieltä alusta lähtien, 1920-luvulta lähtien. Muun muassa BBC:n julkilausuttu ohjenuora yhä edelleen kuuluu inform, educate and entertain. Siis tiedon valoa ja sydämen sivistystä. Yle on osa koko suomalaisen luovan alan ekosysteemiä. Juotamme tänä vuonna sivistyksen juhlavuotta. Olemme Kansan valistusseuran yhteistyökumppani, mediakumppani tässä juhlavuodessa, jossa tarkoituksena on pyyhkiä pölyt sivistyksestä. Ja se tarkoittaa sitä, että ollaan mukana hyvin laajasti yhteiskunnassa auttamassa näitä sivistyksen parissa työskenteleviä tahoja. Eli ostamme oikeuksia ja palveluja vuosittain noin 100 miljoonalla eurolla suomalaisilta tahoilta, kumppaneilta, tuotantoyhtiöiltä, musiikin tekijänoikeuskorvauksia ja vastaavia. Noin puolet kaikista kotimaisista pitkistä elokuvista, 12-13 kappaletta vuodessa, valmistuu Yleisradion rahoituksen turvin. Ja 25% teoston ja Gramexin keräämistä korvauksista on Yleisradion maksamia. Korona-aikana me pystyimme tukemaan suomalaista musiikkia ja luovaa alaa lisäämällä tarjontaa, maksamalla lisää oikeuksia, kun keikat olivat kiinni.
ja kaikki tuntevat Radion sinfoniaorkesterin, joka vie kotimaisen klassisen musiikin osaajia ja osaamista maailmalle. Kaikkien saavutettavissa olevalla ajanvietteellä, kulttuurilla ja virikkeellisellä viihteellä on erityinen merkitys vaikeina aikoina. Tämä nähtiin juuri Suomessa koronaepidemian aikana. Ja minusta se on suomalaisen kulttuurin, tasavaltalaisen Suomen suuri vahvuus, että meillä todella sivistys on kaikkien saavutettavissa. Median rooli henkisen huoltovarmuuden ylläpitäjänä on korostunut viime aikoina, ehkäpä enemmänkin kuin olisimme toivoneet. Tässä on vielä esimerkiksi teille meidän kollegamme Ukrainan yleisradioyhtiöstä hänen sitaattiinsa, kun kriisivuodet ovat lisänneet ihmisten tarvetta luotettavaan tietoon sekä henkistä jaksamista ja yhteisöllisyyttä tukeviin mediasisältöihin. Viihteen, lohdutuksen ja ajanvietteen tarjoaminen on yksi tärkeimmistä ja samalla vaikeimmista haasteistamme sodan keskellä juuri nyt. Jotta kotimainen media pystyy täyttämään tehtävänsä luotettavan tiedon ja yhteisten elämysten tuottajana sekä palvella myös kriiseissä, sen tulee olla osa ihmisten arkea. Sitä on turha rakentaa sitten enää, kun kriisi on päällä. Erilaiset suomalaiset käyttävät mediaa tänä päivänä hyvin eri tavoin. Osa suomalaisista on lineaarisen TV:n, radion sekä paperilehtien varassa. Osa käyttää käytännössä pelkästään jo sosiaalista mediaa tai yleisimmin. Mutta kuitenkin eniten meitä on meitä sekakäyttäjiä, jotka käyttävät sekä digiä, broadcastingia että paperia. Digipalveluiden kehittäminen on elinehto sille, että kotimainen media säilyy relevanttina. Kuten tästäkin kuvasta näkyy, Ylen tavoittavuus säilyy samalla tasolla, kunhan digipalveluilla kompensoidaan televisio- ja radiotavoittavuuden laskua. Sinänsä muuten ihan mielenkiintoinen pylväs on tuo keltainen. Jos seuraatte tuolla oikealla yli 45-vuotiaiden viikkotavoittavuuden kehittymistä sieltä vuodesta 2015, niin miten tuo, joka oli pelkästään vain katsoi televisiota, niin tämä keltainen pylväs on muuttunut siihen, että vain televisiota katsovien osuus on tänä päivänä myös vanhemmasta ikäpolvesta huomattavasti pienempi. Eli tämä sekakäyttö, tämä sininen palkki siellä nousee todella paljon, ja sitten tämä vihreä on tätä vain digitaalisia sisältöjä käyttäviä. Kotimaisen median vahvuutena on pidetty sitä, että suomalaiset ovat tottuneet käyttämään uutismedioiden sovelluksia ja verkkosivuja, eivätkä hae uutisiaan esimerkiksi somekanavista. Nuorissa tämä tilanne on kyllä hieman erilainen. Tutkimustulokset kertovat, että sosiaalisella medialla sekä ulkomaisilla suoratoistopalveluilla on yhä vahvempi asema, mitä nuoremmista ikäluokista puhutaan. Esimerkiksi 18- ja 24-vuotiaiden ikäluokassa sosiaalinen media on suositumpi väylä uutisiin kuin medioiden omat sivut ja sovellukset. Ja vastikään saimme kuulla Uutismedialiiton selvityksestä, että 13-18-vuotiaiden nuorten tärkein uutiskanava on kiinalaistaustainen TikTok. Sieltä uutisia seuraa lähes puolet ikäryhmästä. Seuraavana tulevat iltapäivälehtien verkkosivut ja Yleisradio. Sen takia mekin olemme pienesti TikTokissa, ja niin ymmärrän, että myös muut, esimerkiksi Helsingin Sanomat, on panostamassa TikTokiin, koska on oltava siellä, missä nuoret ovat, ja yritettävä sillä omalla brändillä, omalla sisällöllä tavoittaa myös siellä, että kaikki se sisältö, jotka nuoret kohtaa, ei ole pelkästään ylikansallisista isoisten jättien tuottamaa sisältöä. Se on pienimuotoista ja sen tarkoituksena on tietysti toimia vähän niin kuin sisäänheittokanavana omille Yle Areenan palveluille ja näin. Mutta median käyttötavat siirtyvät ikäluokissa ylöspäin, ja kun katsellaan todellakin tähän katselun käytettyä aikaa koko väestön tasolla, niin Ylen, MTVn ja Sanoman yhteenlaskettu osuus broadcast-televisiossa on 80%, mutta sitten kun mennään näihin suoratoistopalveluihin, niin tämä kääntyy päinvastoin. Eli noin 80% suomalaista käyttää enemmän kansainvälisiä suoratoistopalveluja, Netflixejä, YouTubea ja näitä vastaavia, mitkä tiedätte. Ja sitten se 20% jakautuu Ylen, MTVn ja Sanoman kanavien välillä.
Ylen arkistoissa voi juosta maratonin. Me ollaan pian se 100 vuotta oltu osa suomalaista kulttuuria ja sivistystä. Ja Ylen elävä arkisto taustottaa suomalaisille klassikkosarjat, elokuvat ja asiaohjelmat menneiltä vuosilta. Sieltä löytyy yli 8000 tuntia video- ja audiomateriaalia ja yli 30 000 tausta-artikkeleja. Tässä kuvassa näkyy radiokuunnelman tekoa vuodelta 1930. Kuningas Karle 16 kustaa ja Urho Kekkonen Janakkalassa fasaanijahdissa. Ja sitten Aki Kaurismäen elokuvaa Mies vailla menneisyyttä. Aki halusi jättää elokuvansa Yleisradion tallennettavaksi. Ja mitä on tuo kysymysmerkki? Se on tulevaisuus. On meidän suomalaisten vastuulla luoda kulttuuria ja säilyttää sitä tuleville sukupolville myös tästä ajasta. Kansainväliset alusta- ja suoratoistoyhtiöt TikTokkeineen eivät tule sitä tekemään. Sieltä pitää löytyä kuvia meidän perhe-elämästä, meidän tavasta elää, olla ja ajatella ympäri Suomea myös tulevina vuosikymmeninä. Paljon kiitoksia.